Tämä on sellainen juhlapaikka. Ei tämä ole minulle ollenkaan mitenkään surullinen paikka. Vihtorin nimi ei oikein näy tuolta nyt. Kukat on niin isona. Mutta siellä on Vihtori, Viljo Vihtori. Viljo Vihtori on minun isoisäni ja hän on kuollut 1966. Näin unta, että menin isoisäni asuntoon. Ja kun avasin oven, niin kauhistuin, koska kaikki oli pimeää ja hämähäkin seittiä ja pölyä. Ja tajusin, että minun olisi pitänyt hoitaa tämä asunto. Ja sitten sen unen lopussa mä heräsin siihen, että kaiku mun korvissa, että muista lempi, muista lempi, muista lempi. Ja kun mä heräsin, niin ajattelin, että mikä ihmeen lempi. Ja sitten menin heti katsomaan sukututkimuspapereitani ja totesin, että isoisäni puolesta ei ole tehty vielä temppelitoimituksia. Ja huomasin, että hänellä oli pieni sisko Lempi nimeltään, joka oli kuollut 3-vuotiaana ja sen tähden en ollenkaan ollut tietoinen tästä sisaresta. Se oli Lempi, joka siellä minua huhuili, että muista minut, vie minutkin temppeliin. Ja toimitukset tehtiin ja se perhe sinetöitiin. Tunsin ihan valtavan riemun ja ilon. Tunsin ihan niin kuin hän olisi hyppinyt ja pomppinut mun ympärillä ja ollut todella onnellinen. Mutta sitten oli kaikenlaisia kiireitä ja ne unohtu viedä temppeliin. Heidän täytyy sitten muistuttaa minua.